Tässä olisi mun mielestä taas tervetuloa tämän videon pariin. Nyt oltais puimassa viimeisiä ohoria. Ja eli ollaan Lauruolla täällä meidän kaukaisimmalla pellolla ja sen takia täällä on Scania. Plus enimmät kärryt on täynnä, että tavaraa on tullut ja nyt on päästetty niin sanotusti viimeistä päivää. Ihan just alkaa sateet ja koitetaan saada edes tämän. Tässä on notkoa paljon tässä kohtaa tätä peltoa, niin sais edes tämän puikua tässä. Vähän välillä on lokaille näin tilatepäivin. Jos ihmettelette minkä takia Rantis ei ole FJ-dynamiksi niin tää vähän meinaa löystää, eikä on nyt avainta mukana, niin tässä vähän välillä käsin vetellä. Mutta tää alkaa taas ollaan Tyhyjöllä. Mutta tosiaan viimeiset ohrot on meillä täällä Lauroilla. Täältä nyt ei saa oikein näytettyä. Oho, mitenkä se on. Mutta tuolla on toinenkin lohko, pienempi lohko. Tuonnon mukaan tää on 4 hehtaaria. Mitähän tää on? Tuonne jo ihan täydellistä oikeaa määrää tuossa. Ja enemmän on puita kuin mitä tuo on. Mä en aluksi siihen ollenkaan näkyykö huono pyöräpolarisaatiofiltteri, mutta aluksi ei pitänyt piirtoa päällä. Systeemit tulilla vielä vaan aluksi, mutta kyllä se siitä. Kaikki, siis koko lohko, 2-osainen lohko, niin kaikki ei sovi Scaniaan. Olisi hyvä, kun olisi vaihdettava lava. Tää on muuten tässä automaattiohjaus touhus kätevää, kun voi vaan pistää tämän pellon kahtia periaatteessa mistä vaan kohtaa ja sitten jää kuitenkin oikea määrä kummallekin puolelle. Tai no tuohon jää 3 joka tapauksessa tuolle puolelle, niitä voi pistää kahtia tälleen ja menee sitten oikein. No, tuo on vähän hankala, kun 3,4 metrisenä se on välillä ihan pikkasen jättää, eli on koko ajan käytännössä täystyöleveys käytetään, mutta se on niin nappi, että se on vähän niinku liikaa, että tosiaan välillä vähän muutama tähkä jää. Ja nyt on 3,3 niinku merkattu työleveys tonne automaattiohjaukseen, niin se on pikkasen liian pieni. Ja 3,35 musta tuntuu, että se ei niinku muuta mitään. Tai siis niinku 3,35 oli justiinsa, että se oli vähän niinku liikaa. Eli musta tuntuu, että se 3,35 se puolikas siinä, niin se ei niinku tee mitään. Että ne on vaan niinku 10 senttimetrin tarkkuudella tuo työleveysmerkkaus. Mä en oo varma, mutta musta tuntuu, että se on niin. Joka tapauksessa tää ratti näyttää melkein paremmalta näin. En mä tiedä, mutta näin nyt mennään tosiaan, niin saa täältä kiristellä näitä sitten välillä. Mutta semmoista niinku tällä viisiin, että ei ihan pikkasen, ei oo ihan täystyöleveys, mutta on tämmöistä parempi. Etenkin tuossa kun vedettiin olkia pitkäksi Audilla, ei tullut siellä kuvattua yhtään, oli jotenkin tuntuu, että niin kauhean meno päällä koko ajan, että ei tullut edes ajatelleeksi, että kuvaisi. Kamera oli kyllä mukana, on pitänyt varuuksi koko ajan, jos tulee fiilis kuvata, mutta jää senkin takia vähän enemmän välillä, kun siinä on sitten tuo toisen puolen tuo ruiskutusjälki ja tämähän nyt ei tavallaan siitä tiedä tämä järjestelmä mitään, niin tai ei ymmärrä, kato tiedä, niin silleen, mutta oikein hyvä. Näinkin tää ajaa silti niinku, kun tää ajaa niinku tasaisen hyvin kuitenkin sillä lailla, niin että se on ensimmäisellä ringillä rekordannut tuon reunan ja sitten nyt se niinku sen mukaan vetää koko pellon tavallaan yhdellä ajolinjalla. Tähän tällä hetkellä ei saakaan 2 ajolinjaa tavallaan kerralla tai silleen, että ei saa vaihdettua vaikka tuolta, mikä olisi kätevä mun mielestä. Mutta tällä mennään. Yksi mahdollisuus hyvä on myös suora tai sitten valita sieltä se kulma tai sitten siellä on myös vivot, mutta täällä Suomessa nyt sitä ei harrasteta etenkään puinnissa, että vedetään ympyrää. Lähdetään vaikka pienestä ja suurenee tai toisinpäin, niin emme harrasta sitä täällä.
Siellä alkaa pikkuhiljaa pimeys tulemaan. Mä laitoin halogeenivalon päälle ja laitoin kirkkautta tuosta pienemmälle. Ja tästä niin siihen ilmi näköy. Ettei niinku silmä totu liian kirkkaaseen ja pysyy pimeä näkö mahdollisimman hyvä, niin sen takia laittaa vielä LED-valoja. Ne on niin siniset tai niin keltaiset nuo halogeenit siitä vaan päälle ja sillä lailla. Tässä on nyt puitu tämä kolmio ja on enää sitten jäljellä pidemmät. Täällä sitten lasketaan pimenevään iltahan. Näköy niinku kameraakin, niin tämmöiset halogeenivalot niinku yhteensä niinku hiasesta ja tai jossain tiedät, että tällaisissa autoissa on tommoset sanotaanko kynttilät, niin niilläkin näkyy ton verran, niin siitä saatte niinku osviittaa, kuinka pimiä täällä alkaa olemaan. Mutta komiasti menee ja ikävä menemä kaikki täältä saada nyt puitua toivottavasti. Täällä ainakin näyttää välillä tuuleekin niin hyvin, että oikein autoille ja usein ennen sateitahan on semmosia öitä, että saa otettua sellaista loppukirjaa ennen kuin sateet tulee, niin eiköhän tämä tästä. Tuonne jäi yksi työleveys, sitten tässä on joitain työleveyksiä ja sitten on tämä puoli puituna. Tämä puoli aika lailla mahtuu varmaan tuohon jäähän. Uskon, että no ainakin lähes kukkaan mahtuu kaikki. Jos jotain kiinnostaa mitä kello on, 2015 kello näkää kello. Rekordi, niin se on vähän mutkaa tuossa yhdessä kohtaa, niin se näyttää, että se ei ole tasaleveä, mutta on se. Voi täysin luottaa veteen. Tosiaan hyvä kamera nyt millä kuvata pimiälläkin, niin saadaan kyllä oikeinkin nättiä kuvaa näyttää pikemminkin tai pitkälti siltä miltä se nyt näyttää tässä oikeasti. Tällä lailla ilmenee kivet. Tulin päähän ja nostin pöydän ja katsoin, jahas, mikä se siellä? Käydään ottaa. Mä kerään ne tähän se mikä on pöydällä. Tää on kivikoululla, olisi kätevät. Kivikoulussa on kyllä. Sekin pitää taas sitten huomenna aukaa, kun sinnekin on mennyt monta kiveä. Ei kyllä säästää huipuja. Sehän on niinku tossa pöydän alla periaatteessa.
Pimiälläkin. No niin, mulla olisi pitänyt, mutta mulla ei riittänyt käydä, kun mä päätin kuvata. Mä olisin voinut rekordaa tämän sivun tästä, että se ajaa sitten jatkossa. Oh, näkynyt mitä? Voi paska. Mutta joo, rinnalta tyhjää mä kollahan. Siinä oli kamera hiihna remmi edessä. Olen pahoillani. Niin tää nyt tosiaan ihan kaikkeen ei jouda tässä nyt kun ite ajaa, niin heti niinku näette, jotta kuvaamiseen keskittyminen on silloin paljon vaikeampaa. Ja mihinkä se kamera osoittaa, mitä se ensinnäkin näyttää se kamera, niin ei niin hyvin jouda. Ei mitään. Ihan tällaiselle somepersonalle oikeinkin hyvä tuo automaatiokäytöstä. Siinä on kätevää, että siitä näkee, että tämä sampuminen on tiellä vähän vajaa 25, 26,7, 26,8. Sitä luokkaa tää menee tiellä. Tienopeus tällä meidän sampulla. Sehän on melkein 30, se on ihan jees. Alkaa tulemahan tyhjäksi. Alkaa tulemahan säiliö tyhjäksi, kun paljon hitaampaa tuolta jo. Kiinni. Kun siinä on vähän klappia tuossa torvet, niin vähän tekee tuollaisen ravistuksen. Saadaan siellä vielä muutamat siemenet talteen, ettei ne putoa peltohoihin. Ei mitään. Tällaista. Täällä. Jatketaan. Joo, mä sammutin jo. Häh? Ai, ei mitä? Mä sammutin, panikointun. Missä sieltä pois? Kaikkea sitä aina sattuu. Joo, saatiin se siitä. Saatiin se siitä pois. Aika moholo. Tuntuu, että miten se pääsee tuosta rummolta, että se on noin paksu. No. Siellä oliko ne tässä keskellä? Niin joo, se oli aika niin varmaan. No, mutta se vois katsoa vielä, että toimii. Se terä kolutti, mutta on se koluttanut jo ennemminkin, että en tiedä. Ja homma käy niin kuin ei mitään ole. Hyvä, että ei käynyt mitään. Vähän siinä säikäisetään. Ai ei voi mennä mitään kallista remonttia. Joskus näissä voi olla. Terveisin Olkikelä on silloin joskus mennyt. Joo, vähin käy ennen kuin loppuu. Tässä nyt näkyy kaikki loput ohrat. Kaksi ajolinjaa siihen jää. Niin. No viimeinen lennosta tyhjäys seuraava on. Viimeinen on paras tehdä paikaltansa, kun ei oo puitavaakaan. Ai että, hyvä kun saa edes ohrat pois. Että. No noin 15 hehtaaria kauraa sitten vielä jäljellä. Ai että. Menee viimeiset ohrat. Se oli siinä. Kuulkaa, meillä on nyt kaikki ohrat puituna. Ai ei. Mennään siellä tyhjäämään.
tähän kärryyn laittaa vähän valoa tuohon. Ja täältä tuli puitua ohrat on nyt sitten kaikki puitu. Vähän oli hässäkkää. Kiviä Sampo kivipuimuri keräsi oikeinkin hyvin ja sillä lailla, mutta Scania on aika lailla niinku täynnä ja mä voin senkin tuosta vielä vilauttaa sitten videolle, mutta laitan vähän loppuun vielä klippiä ja näihin kuviin, näihin tunnelmiin kiittää kuittaa tämän videon osalta se olisi. Moikka moi, moi moi, piu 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 piu.